Loppuaikana, kun keikoilla käytiin 86, mutta niin jumalattoman suosittuja, että niin kuin, siinä oli jotain semmoista tämmöisen fasismin massapsykologian piirteitä. Joo, siis mä löysin niin kuin lavan alta, tuossa lavan etureuna, ja siinä oli pientä tappelunnujakkaa koko ajan. Äijä vaan, niin kuin viisi riviä pelkkiä helvetin rumia jätkiä, sitten viisi riviä rumia naisia, sitten tuli vasta ne älykkään näköiset ihmiset. Keikka oli ohi, me katseltiin, että mitä siinä on tapahtunut. Se oli spermaa. Ja me pelkkiä jätkiä siinä edessä. Joko ne on vuotanut itsestään tai vetänyt käteen niin kuin siinä. Siis mä pelkäsin todella, että ei jumalauta. Sitten Saksan paimen koiria siellä alueen ympärillä niin kuin, ja teräsverkko. Laula sinistä syksyn sävel.